Kukapa nyt ei haluaisi vähän lisää nostetta arkeen. Tämähän on tällainen todellinen kuningatar-laji ja aikuiselle naiselle sopiva tanssityyli. Tosi näyttävää ja tyylikästä. Mä rakastan sitä ihanaa naisellista liikekieltä, mikä siinä on, ja se on aivan niin kuin semmoista tosi vapauttavaa ja rentouttavaa ja semmoista kokonaisvaltaista kropan naisellista upeata liikettä. Se näyttävyys, liikekieli, naisellisuus. Pehmeätä, pyörivää. Sensuellia. Se ei ole niin semmoista tik. Se on hypernaisellista. Oikein pääsee tuntemaan olevansa kuin tanssistara. Sitten se on jotenkin niin semmoista anteeksi pyytelemätöntä. Se on hienoa. Se oli mulle ensin semmoinen shokki. Se oli mulle asennekasvatusta. Semmoinen arkinen minä niin kun meni yli laidan. Tietenkin siinä on se fiilis. On se tärkeä, että se on ihanaa tanssia ja siellä tulee hyvä rento olo. Mutta sitten siinä niinku huomaamattaan kehittyy. Eli huomaa etenkin tämmöinen niinku keskivartalon liike, mikä ei ole nyt meille suomalaisille ihan tyypillistä. Niin siitä jotenkin huomaa yhtäkkiä, että hetkinen, mä osaan liikuttaakin sitä oikealla tavalla. Mä en olisi oppinut liikkua missään muualla niin kuin mä liikun täällä, enkä mä olisi ehkä oppinut hahmottaa omaa kroppaa missään muualla niin kuin mä, sillä tavalla, kun tässä kabaretunnilla oppii hahmottamaan. Musiikki. Ilman muuta musiikki. Meillä on tunneilla aina tosi ihanat musiikit. Siinä on ihanaa tämä musiikki. Mä rakastan tota musiikkia. Joo, ja onhan siinä semmoinen naisellisuus, tai semmoinen, ei semmoinen sievistely, vaan semmoinen, että mä tuun täältä nyt, ja vähän semmoinen pikkuröyhkeä. Tämä on ihan mahtavaa. Kävelee suu korvissa kotiin päin. Siis näähän on aivan ihania. Taitaa kaikki sanoa samalla tavalla, keltä kysytään tätä asiaa. Ne on mun mielestä monipuolisia ja niissä edetään kuitenkin rauhallisesti. Ne on ihan mahtavia, hirveän monipuolisia. Ne ovat parhaita, mitä Tampereelta tai Suomesta tai ehkä koko maailmasta löytyy. Opetushan on tosi tasokasta ja täällä on tosi innostava ja innostunut tämä ilmapiiri. Kaikki on niin kuin vimpan päälle suunniteltu, mennään sopivassa tahdissa. Ja muutenkin siis täällä on aivan ihana tunnelma ja siis tosi hyvä porukka ja kaikkea muutakin, niin eihän tätä voi kuin rakastaa. Loistava opetus ja ihanat tunnit ja kaunis tanssisali. Tässä on aina uusi juttu. Eli aina kun alkaa se uusi 8 kertaa, niin miettii, että okei, no mitähän nyt? Eli aina tulee jotain uutta. Mä oon hämmästynyt, että 8 viikossa me saadaan niin hieno koreografia aikaiseksi, että se yhdistelmä siitä, että on tekniikka ja koreografia on se juttu. Ja siis niin mahtavia biisejä. Sitten siinä on semmoinen ihana tinkimättömyys kaikissa tunneissa, että vaaditaan paljon hyvällä tavalla, mutta sitten kuitenkin lempeästi. Kenenkään ei tarvitse tuntea sitä, että mä en osaa. Pääasia on se, niin kuin se hyvä mieli. Ja oikeasti ei tarvitse olla kyllä mitään aikaisempaa tanssitaustaa, kun täällä aloittaa. Ja voi sitten edetä omien toiveiden ja mahdollisuuksien mukaan seuraavalle tasolle. Liikuntaa, Hyvää mieltä, hirveän hyvää mieltä. Ryhtikin on parantunut hirveästi. rentoutusta. Hartiaongelmat helpottanut. Itse kun tekee istumatyötä, niin keholle ihan mielettömän hyvää liikettä. Kabareissa on just kaikkea sellaista kiertoa ja vääntöä. Ja Jotain todella syvällistä yhteyttä itseeni ja kehooni. Tosi paljon energiaa arkeen, nostetta tulee elämään ja itsetuntoa kohottavaa. Se niin jotenkin sellainen nousee ja sitten itsekin tuntee, että nyt mä oon upea. Niin sitten kun lähtee tältä tunnilta, niin sitä on niin kuin ihan erilainen tunne, että tuntee jotenkin niin kuin itsensä tosi energiseksi. Sen, että mä jaksan töissä. Mä jaksan arjessa. Iloa. Ehdottomasti iloa, mutta sitten se, mikä mut on yllättänyt, niin jotenkin semmoista siis ystävyyttä myös ja ryhmäkuuluvuutta ja parhaimmillaan se, että me siellä tunnilla yhdessä onnistutaan ja yhdessä tehdään naisten kesken. Iloa mun elämään, energiaa. Mä oon saanut uusia ystäviä tätä kautta. Tietty on saanut tosi paljon myöskin uusia ystäviä täältä näin. Se ei ole pelkästään se tanssi, vaan on myös nämä ihmiset. Totta kai se on myös ihan totaalinen nollaus, kun töistä tulee jotenkin vähän sillain kiireessä, että ehdinkö mä ja tuossa sun nauhat kiinni. Ja sitten kun se lämmittely alkaa, niin sitten se on semmoinen, että seuraavan kerran ajattelee niin kuin jollain lailla itseään tunnin lopuksi.
Että sitten on vaan keskittynyt siihen tanssimiseen ja musiikkiin koko sen ajan. Onnellisuutta. Mä sanon tästä ihan kaikkea, mä oon ihan tosi onnellinen aina, kun mä lähden kabaretunneilta. Mä luulen, että kyllä mä oon niinku onnellisimmillani silloin, kun mä tanssin. Tosi hyvä. Kyllähän se opettaja on aika iso osa tästä viihtyvyydestä ja siitä, että kokee, että voi olla täällä ja saa sitä, niin kuin sitä onnistumisen iloa ja opettajalla on siinä tosi iso merkitys. No totta kai erittäin hyvää. Mä en koulua vaihtaisi, koska täällä on parhaat opettajat. Eija opettajana ihan huippu. Mua niin kuin aina jaksaa yllättää se, että jos joku asia on tosi vaikea, niin Eija keksii kyllä sitten jonkun uuden treenin siihen. Niin. Ja opetus on loistavaa. Erittäin hyvin niin kuin pysyy kärryillä. Tosi hyvää tekniikkaopetusta. Itse arvostan sitä valtavan paljon, koska mä haluan tietää, että miksi joku liike syntyy, mistä se syntyy. Mä oon saanut näillä kursseilla hirvittävän asiantuntevaa, tarkkaa. Jotenkin mä ajattelen myös, että meille räätälöityä opetusta. Semmoista, että mä en kertaakaan ajattele, että onkohan tää näin. Jotenkin siis Eijan tyyli opettaa sopii mulle. Käy niin kuin hyvin selkeästi asiat läpi. Mä oon siis itse opetustehtävissä ja ajattelen, että mua hivelee se semmoinen pedagoginen ote ja se tarkkuus. Että mun mielestä täällä opettajat ei koskaan tuu sillä jotenkin valmistautumattomasti tunnille, vaan että se on mietitty ja se on suunnitellut ja aikataulut pitää ja jotenkin se rakennetaan se oppiminen sillä tavalla, että hivelee opettajan sydäntä. Mä tykkään siitä, että mun tanssitaitoni kehittyy niin kuin pikkuhiljaa. Ja kun mä tuun tänne, niin mun ei tarvitse oikeastaan itse tehdä sen eteen mitään. Eija on sen niin kuin pilkkonut sillä tavalla, että mun ei tarvitse huolehtia siitä enää. No ihan kaikille. Ihan kaikille. Etenkin jos haluaa sellaista naisellista liikekieltä. Näyttävämpää ja koreopainotteisempaa salsaharrastusta. Ihan kenelle vaan. Jos sä osaat kävellä, sä osaat kuunnella ohjeita ja tykkäät kuunnella musiikkia, niin sä voit aloittaa kabareen tanssimisen. Voin suositella kaikille. Mä suosittelen tätä ihan kaikille. Jos vähänkin kiinnostaa kuubalaiset tanssit, Ihan minkä ikäiselle tahansa. tämä liike tässä on niin kuin tosi lempeätä. Vaikka tässä niin kuin tosi paljon käytetään kroppaa eri tavalla, niin mikään ei ole pakotettua, eikä väkinäistä, eikä satuta. Kaikille keski-ikäisille tädeille. Mä oon 50-vuotiaana aloittanut tanssin ihan nollasta ja tässä ollaan ja tässä jatketaan. Kyllä mä suosittelisin niitä ihan tavallisille suomalaisille naisille, ihan kaikille. Hän voi unohtaa ne arjen askareet ja löytää sellaisen oman uuden itsensä ja nauttia elämästä.